Huomenta vaan munkin puolesta. Mahtavaa nähdä tämä sali näin täynnä asiantuntijoita. Aika moni usein kehuskelee puhuvansa painavaa asiaa, mutta aika harvalla nämä asiat on ihan mittanauhalla mitattu ja puntarilla punnittuja, niin kuin tänään täällä. Eli tosiaan painavaa asiaa sananmukaisesti lihavuudesta ja diabeteksestä. Ja nämä tulokset, jotka nyt tänään esittelen, niin ne perustuu tässä terveystarkastuksessa mitattuihin tietoihin. Eli meillä oli koulutetut hoitajat, jotka mittasivat kaikki paikalle tulleet, mittasivat pituuden, painon ja vyötärön ympäryksen. Ja siinä mielessä nämä antaa varsin luotettavan kuvan nyt siitä, mistä suomalaisten lihavuuskehitys tällä hetkellä menee. Ja mitäs me sitten havaittiin? No, me havaittiin, että iso osa suomalaisista on valitettavasti ylipainoisia tai lihavia. Yli 70% miehistä ja yli 60% naisista oli sellaisia, joilla BMI oli yli 25. Ja sitten kun me katsottiin niitä, joilla BMI ylitti 30, eli ne oli ihan lihavia, niin me huomattiin, että naiset pärjäs ainakin yhtä hyvin kuin miehet, ehkä hitusen paremminkin, eli joka neljäs aikuinen oli lihava. Vyötäröympäryksen suhteen tilanne oli ehkä vähän vieläkin kehnompi. Lähes puolella oli vyötäröllä enemmän tavaraa kuin olisi suositeltavaa. Ja tämä vyötärön ympäryksen rajathan on 100 senttiä miehille ja 90 naisille. Slaidilla on esitetty painoindeksin perusteella arvioidun ylipainon ja lihavuuden yleisyyttä eri ikäryhmissä. Tuossa vasemmalla on miehet, hetkinen tuolla, ja oikealla sitten naiset. Ja tämän kuvan logiikka on se, että mitä vaaleampi väri, sen parempi tilanne, ja mitä tummempi väri, niin sen heikompi tilanne. Eli tuolla ylhäällä on nuo normaalipainoiset, niiden joukossa on meidän muutama harva alipainoinen. Meillä ei juurikaan ollut näitä henkilöitä, joilla painoindeksi olisi ollut 18 tai puoltaisen alle, niin me laitettiin ne yhteen tuonne noiden normaalipainosten kanssa. Ja sitten alimpana on nämä lihavat. Ja niin kuin näkyy, niin ylipaino ja lihavuus lisääntyy aika selvästi iän myötä. Mutta jo tässä nuorimmassa ikäryhmässä, niin miehistä yli puolet, naisistakin lähes puolet, oli joko ylipainoisia tai lihavia. Sama juttu vyötärön mukaan. Ja niin kuin näkyy, niin ehkä vieläkin selvempi yhteys ikään. Eli kun noista nuorimmista, joka neljäs keskimäärin oli vyötärölihava, niin 50-vuotiaista jo joka toinen. Tietysti meitä aina kiinnostaa, että mihin suuntaan tämä tilanne menee, että mennäänkö hyvään suuntaan vai mennäänkö huoneen suuntaan. Ja nyt täytyy valitettavasti sanoa, että varsinkin työikäisillä tilanne menee huonoon suuntaan. Tässä kuvassa on esitetty lihavien osuuksia tässä FinTerveys-tutkimuksessa, eli nuo vuoden 17 tolpat kuvaa niitä lihavia tässä FinTerveys-tutkimuksessa, ja sitten tuo vuoden 11 tolppa kuvaa sitä, että kuinka paljon lihavia me nähtiin Terveys 2011 -aineistossa, joka siis on se meidän vertailuaineisto. Ja tätä asiaa tarkasteltiin erikseen työikäisillä ja ikääntyvillä. Ja tosiaan työikäisillä sekä miehillä että naisilla tuo lihavuuden yleisyys nousi noin 3% yksikköä. Sen sijaan yli 64-vuotiailla niin me ei nähty tässä asiassa muutosta. No kun me sitten nähtiin, että varsinkin nuo työikäiset pulskistuu, niin me katsottiin, että mitä se sitten tarkoittaa tällaisen keskiverto naisen, työikäisen naisen ja miehen strategisissa mitoissa. No se tarkoittaa sitä, että 6 vuoden aikana on tullut naiselle vajaa 1,5 kiloa painoa ja 1,5 senttiä vyötärölle. Painoindeksi painuu selvästi tuolle
punaiselle puolelle, eli menee yli 25, ja laskeskelin tässä, että jotta tämä keskivertonainen pääsisi sen alle 25, niin hänen pitäisi painaa 66 kiloa, eli karistettavaa olisi se semmoinen 7 kiloa. Vastaavasti miehillä, heillekin on tullut runsas kilo painoa puolisen senttiä vyötärölle, jotta päästäisiin sinne 25, niin pitäisi karistaa 10 kiloa. Ihan mielenkiinnosta laskeskelin, että no mitäs tämä nyt sitten tarkoittaa, että tämä runsas kilo 6 vuodesta, niin mitä se tarkoittaa päivittäisinä kaloreina? Mitäs veikkaatte? Täällä on asiantuntijoita paikalla. No heittäkää nyt jotain. Kuka ei uskalla sanoa mitään? Ei paljon, se on oikein hyvin sanottu. Mä laskin, että se olisi noin 4 kaloria päivässä. Tämä on toki niin kuin tämmöisen keskikokoisen, joka saisi joka päivä saman verran kaloreita ja kuluttaisi saman verran kaloreita tilanne. Eli ei nyt ihan tosielämä, mutta aika kuitenkin antaa kuvan siitä, miten pienistä asioista on kyse. 4 kaloria se tarkoittaa ehkä yhtä suklaapalaa viikossa. Tai sitten toisaalta. Sen kuluttaa aika helposti kulkemalla yhden porrasvärin päivässä. Tai vaikka jos vaikka tunnista 5 minuuttia, minkä se normaalisti istuu työpöydän ääressä, niin olisikin seisten, niin se 5 kaloria kuluisi siinä. Eli aika pienistä asioista on kyse, kun mietitään sitä, että mitä tulevaisuudessa tapahtuu. Käykö näin, niin kuin meidän ennusteet povaa, eli että joka kolmas yli 40 on lihava 10 vuoden kuluttua. Vai saadaanko tämä kehitys kääntymään? Saadaanko kansan pulskistuminen loppumaan? Mutta sitten siihen toiseen isoon ongelmaan, eli diabetekseen, joka kulkee tietysti hyvin paljon käsi kädessä lihavuuden kanssa. Tätä diabetesta. Tämän arvioimiseen meillä oli käytössä verinäytteet kaikilta terveystarkastukseen tulleilta. Otettiin verinäytteet, joista määritettiin HbA1c-pitoisuus, joka kuvastaa tällaista pidemmän aikavälin sokeria, veren sokeripitoisuutta, ja sitten paastoglukoosi. Ja sitten lisäksi meillä kyselylomakkeella oli kysymyksiä siitä, oliko tutkittavalla diabetes, käyttikö hän siihen lääkkeitä ja miten sitä seurattiin tai oli seulottu. No meidän aineistossa me havaittiin, että 15% miehistä ja 9% naisista oli diabetes. Tässä diabetes tarkoittaa sitä, että tämä tutkittava kertoo, että hänellä on lääkärin toteama diabetes, tai hän käytti siihen diabeteslääkkeitä, tai sitten nämä veren sokeriarvot ylittiin nuo slaidilla olevat rajat. Meidän aineistossa oli oikeastaan tosi vähän, ihan 2% niitä sellaisia henkilöitä, jotka sanoivat, että heillä ei ole diabetes, mutta heillä oli nyt sitten kohonneet arvot tässä terveystarkastustutkimuksessa, tai tässä terveystarkastuksessa tuli esiin, että heillä olikin kohonneet sokerit. Tähän on varmaan useampikin syy. Varmaan isoimpana se, että meillä ei ollut mahdollisuutta tehdä sokerirasitustestiä, jolla me oltaisiin varsin luotet tai parhaiten voitu arvioida tätä diabetestilannetta. Mutta kyllä tämä luku varmasti kertoo myös siitä, että diabeteksen seulonta, sen tunnistaminen terveydenhuollossa on parantunut. Eli sitä tunnistetaan nykyään paremmin kuin vaikka 10 vuotta sitten. Ei liene kovin suuri yllätys, että diabeteksen esiintyvyys lisääntyy iän myötä, eli kun tuolla nuoremmissa ikäruokissa oli diabeetikkoja vain 2%, niin sitten yli 50-vuotiaista niitä oli jo miehistä joka 4 ja naisistakin 14%. Me pystyttiin myös hiukan arvioimaan sitä, että miten diabetesta hoidetaan. Meillä oli käytössä nämä 3 mittaria, jotka näkyy tuossa slaidilla, eli verensokerin mittaus viimeisen 1,5 vuoden aikana. Tieto siitä, käyttikö tämä diabetikko diabeteslääkkeitä ja oliko hänen sokeritasapainonsa kunnossa tai ei.
Ja nämä tiedot tosiaan koskee niitä henkilöitä, jotka ilmoitti, että heillä on lääkärin toteama diabetes. Ja niin kuin näkyy, niin diabetesta pääsääntöisesti hoidetaan ihan hyvin, että 90 käyttää lääkkeitä. Pientä petrattavaa olisi ehkä näissä verensokerimittauksissa ja hoitotasapainossa, joista noin 3/4 pääsi, 3/4 tilanne oli hyvä. Ja tässä oikeastaan hauskaa on myös se, miten naiset ja miehet tässä kisassa pärjäs hyvin samalla tavoin. Me myös arvioitiin sitä, että kuinka suuri osuus väestöstä oli diabetesriskissä. Eli heillä oli kohonnut diabetesriski. Ja tässä arvioinnissa me käytettiin THL-nettisivuiltakin löytyvää diabetesriskilomaketta, joka varmaan teille suurimmalle osalle on tuttu. Ei siitä sen tarkemmin, mutta siinä idea on, että parilla kysymyksellä, muutamalla kysymyksellä, jotka mittaa terveyttä ja elintapoja, niin voidaan arvioida sitä riskiä. Ja me havaittiin, että 23% miehistä ja 28% naisista oli kohonnut riski, joka tässä siis tarkoittaa sitä, että vähintään 1/6 sairastuu seuraavan 10 vuoden aikana. Ja niin kuin näette, että tämä diabetesriskissä, kohonneessa diabetesriskissä olevien osuus kasvaa vahvasti iän myötä. Et jo 50-vuotiaista joka kolmannella on kohonnut riski. Ja sitten kun katsotaan noita 60-vuotiaita naisia, niin se on jo joka toisella. No sitten, miten tämä asia on kehittynyt? Onko diabetes lisääntymässä vai vähentymässä? Valitettavasti siihen me ei nyt pystytä tällä aineistolla ihan tarkkaan vastaamaan. Ja se johtuu siitä esimerkiksi, että meillä nämä vuoden 2011 tutkimuksessa näitä diabetesasioita kyseltiin vähän eri tavalla, että meillä ei ole täysin vertailukelpoista tietoa. Ja sitten isolta osalta siitä, että me ei tosiaan kummassakaan tutkimuksessa pystytty tekemään sitä sokerirasitustestiä ihan kustannussyistä, joka olisi kertonut meille sen, antanut luotettavimman arvion siitä, mistä, kuinka paljon meillä on diabetiksia ja mihin suuntaan siinä mennään. Tässä kuvassa on kuitenkin esitetty niiden osuus, joilla oli kohonnut pitkäaikaisen sokerin kohonnut pitoisuus vuonna 2011 ja vuonna 2017 naiset ja miehet erikseen. Ja niin kuin nyt näkyy, niin näiden tolppien välillä ei ole suurta eloa. Ja tämä on varsin positiivinen tulos. Tähän astihan sokerit on ollut nousussa väestötasolla. Eli tästä voidaan olla ylpeitä te kaikki, jotka tuollaista teette työtä tämän eteen. Sitten ihan lopuksi mä halusin vielä palata näihin terveyseroihin, mistä Seppo jo mainitsikin, sillä nämä on niin lihavuudessa kuin diabetessakin tärkeä asia. Tässä kuvassa on lihavien osuus, eli niiden osuus, joilla BMI ylitti 30 koulutusasteen mukaan. Ja kun nyt katsotaan näitä tolppia, niin näette, että vähiten koulutetuista joka kolmas sekä miehistä että naisista on lihava. Sen sijaan, kun katsotaan näitä korkeasti koulutettuja, niin niistä vaan joka viides. Tiivistetysti se, mitä me havaittiin. Eli joka neljäs aikuinen on tällä hetkellä lihava. Ylipainoisia on reilusti enemmän. Erityisesti työikäiset näyttää nyt pulskistuvan. Tilanne on aika samanlainen. Katsotaan sitten BMI:llä arvioitua lihavuutta tai vyötäröä, niin varsinkin työikäisellä näyttää nämä mitat kasvavan. Diabetesta sairastaa joka kymmenes ja joka neljäs on riskissä sairastua tai kohonneessa riskissä sairastua. Positiivista on se, että kohonneen verensokerin yleisyys ei enää kasva. Tähän on varmaan tosiaan monta syytä. Yksi on se tehostunut toteaminen, ehkä myös se, että diabetesta hoidetaan yleisesti ottaen aika hyvin.
huolestuttavaa on se, että koulutusryhmien väliset erot tässä lihavuudesta ja diabetesriskissä olevissa niin on varsin suuret. Joo, siinäpä se mitä ajattelin tästä näistä painoista, painavista asioista tänään kertoa. Kiitos oikein paljon, Anna-Mari.